Tervehdys. Se oli sitten musta perjantai eli Black Friday. Vastoin yleistä luuloa. Nimi ei tule siitä, että Helsingissä ei tähän aikaan marraskuuta ole lunta, koska nythän sitä on. Sen sijaan nimi saattaisi hyvin tulla siitä, että Utsjoella alkoi tänään kaamos. Mutta leikkisikseen lähdetään siitä, että tämä on kaupallinen keksintö Yhdysvalloista meille rantautunut. Ja nyt kun Black Fridaynä on eri puolilla alennusmyyntejä, niin sitten toisaalta on myös joidenkin muiden käynnistämä älä osta mitään päivä. Sehän on vähän niin kuin, että on pää jääkaapissa ja jalat uunissa, niin keskimäärin asiat ovat sitten aika hyvin. Jotain todella mustaa on tietysti siinäkin, että kun Venäjä ei enää pärjää Ukrainalle tappelussa, niin se jatkaa sitten taistelua tuulimyllyjä vastaan tai nykytermein Ukrainan energiainfrastruktuurin tuhoamista ja sähköjen ja lämmön katkomista ukrainalaisilta ja siinä sivussa vähän muiltakin. Täytyy toivoa Ukrainaankin valoisampaa joulua. Täällä kotimaassa vaalien lähestymisen näkee siitä, että spekulaatiot erilaisista hallituspohjista näyttävät yleistyvän ja nyt pyöritellään jo kaiken maailman merilevä juttuja. Kivahan niitä on tietysti harrastuksen vuoksi pyöritellä, mutta ehkä olisi kuitenkin järkevää pitää ne vaalitkin tässä välillä ja jatkaa näitä harrastuksia sitten. Aika moni sellainenkin, joka ei ole mukana yhteisöpalvelu Twitterissä, on mahdollisesti kuullut siitä, että Yhdysvaltain entisen presidentin Donald Trumpin tili on palautettu Twitter-käyttöön, mutta onko teille kerrottu sitä, että Trump ei ole ainakaan toistaiseksi vielä visertänyt tuolta tililtään tämän palautuksen jälkeen yhtään mitään? En tiedä, onko se oleellinen tieto, mutta kai sillä jotakin merkitystä saattaisi silläkin olla Elon Muskin Twitter-mellastusta seuratessa ja sitä, että mitä tuolle Twitterille oikein tulevaisuudessa ja jatkossa tapahtuu. Keskustan kansanedustaja Mikko Kärnä joutui kun joutuikin myöntämään, että hän on takavuosina ainakin vähän osallistunut Lapin leuku nimisen kollektiivin nettikirjoitteluun, jossa on annettu hiukan epämääräisiä lausuntoja saamelaisista ja maahanmuuttajista, ja joita Kärnä ei kuuleman mukaan enää välttämättä allekirjoita. No, tässä avoimuuden hengessä on tietysti hyvä tunnustaa, että Korkki TV:kin on vähän niin kuin kollektiivi, emmekä me välttämättä ole samaa mieltä edes sen kanssa, mitä täällä viikko sitten kerroimme. Kun ihmetellään sitä, että jalkapallon maailmanmestaruuskisoissa Katarissa stadioneilta ei saa olutta, niin onkaan kenellekään muistunut mieleen, että Euroopan jalkapalloliitto UEFA salli oluen tarjoilemisen UEFAn alaisissa otteluissa Euroopan stadioneilla jo niinkin varhain kuin vuonna 2018. Mietitäänpä sitten.